Moro Tiimi Akatemia. Mä oon Kalle, 21-vuotias yrittäjä. Mä asun Vantaalla, käyn hyvin useasti Jyväskylässä, koska mun tyttöystävä asuu siellä. Sen takia kaupunki on tullut hyvin tutuksi ja mä viihdyn siellä. Mä hain teille nyt toista kertaa. Viime vuonna mä en päässyt teille. Mä olin aluksi siitä aika pettynyt, mutta nyt mä voin sanoa se olevan hyvä asia. Mä päätin kääntää vastoinkäymisen voitoksi ja tehdä kovasti töitä sen eteen, että tänä keväänä mä pääsen teille opiskelemaan. Nyt mä koenkin olevani valmiimpi ja viisaampi Tiimi Akatemialle. Mua motivoi tiimissä työskentely. Mä odotan Tiimi Akatemialla, että saan olla ja työskennellä hyvässä porukassa. Siten saan itsestäni kaikista eniten irti. Porukasta saa myös tukea, inspiraatiota ja motivaatiota, jotka vääjäämättä johtaa pitkälle yritysmaailmassa. Mä tykkään haasteista ja nyt kun olen ollut konkreettisesti yrittäjä, mua on alkanut kiinnostaa se, kuinka brändistä, tuotteesta tai palvelusta luodaan mahdollisimman houkutteleva. Esimerkiksi DJ-keikolla niin mä annan itsestäni kaiken lavalle ja se on tuonut mulle hyviä kontakteja ja lisää keikkoja. Myös yritysyhteistyöt kiinnostavat kovasti. Ja Tiimi Akatemialla odotankin paljon erilaisia yritysvierailuja ja heidän kanssaan verkostoitumista. Tiivistetysti voisinkin sanoa, että Tiimi Akatemialla mä pääsisin toteuttamaan omia unelmiani ja saamaan samalla Tradenomin paperit. Mä oon seurannut teitä paljon sosiaalisessa mediassa ja tykännyt teidän sisällöstänne. Videoiden takaa näyttäytyy yhteen hiileen vetävä porukka, jossa kaikki on mukana eikä ketään jätetä. Olisi mahtavaa olla mukana Tiimi Akatemian jengissä ja luoda uusia menestystarinoita, kavereita ja muistoja. Toivottavasti nähdään keväällä hakujen ja syksyllä opintojen parissa. Moikka!